Moikka! Jutellaan tällä videolla pienyhtiöt teemasta. Meillä on tämmöinen ideanosto tämän hetken osakemarkkinaan ja vieraana meillä on salkunhoitaja Tero Halme. Moikka Tero! Moi! Ja tosiaan niin käydään tällä videolla läpi ylipäänsä tätä ideaa sekä sitä, että minkä takia se on ajankohtainen ja miltä sitten nämä kasvunäkymät näyttää pienyhtiöllä tästä eteenpäin, niin saadaan hyvä tämmöinen kuvaus tähän kenttään. Mutta lähdetään käymään aihetta ihan sillä läpi, että tosiaan näillä pienyhtiöillähän tarkoitetaan yhtiöitä, joiden koko luokka on noin 250 miljoonaa, jopa 10 miljardiin, eli vähän pienempää päätä, kumminkin aika iso tuo kärkipää siinä, varsinkin jos vertaa niin kuin Suomen mittakaavaa, siinä pienyhtiöt luokitellaan vähän eri tavalla sitten. Mutta tämä sijoitusidea perustuu siihen, että tämä arvostus on painottu varsin matalaksi näiden pienyhtiön osalta, varsinkin verrattuna niin kuin suurempiin yhtiöihin. Niin minkä takia tämä arvostusero on revennyt näin suureksi tällä hetkellä? Joo, eli pitkäänhän pienyhtiöiden arvostuskertoimet on ollut jopa niin kuin suuria yhtiöitä korkeammat, että nyt on mennyt vähän toiseen suuntaan. Eli nyt tämä inflaation aiheuttamat koron nostot on saanut aikaan sen, että sekä isojen että pienten yhtiöiden hinnat laski, ja sitten sitä myötä tietysti myös niiden arvostuskertoimet, pienyhtiöt on yleensä vähän riskillisempiä, niin niitä sitten hinnat laski sitten jo enemmän kuin isojen yhtiöiden, jolloin sitten niiden arvostuskertoimet painu näiden isojen yhtiöiden alle. Nyt kun inflaatio on vähän helpottunut, koron nostoi, ei ole näköpiirissä, ja ehkä niin kuin puolaltaan puhuin koron laskuista, niin sitten osakekurssit elpynyt, ja sitten siis samalla myös arvostuskertoimet, että kuitenkin että pienyhtiöiden arvostuskertoimet ja nyt isojen yhtiöiden alle. Ja tässä on niin Amerikassa ja Euroopassa oikeastaan molemmissa on syy se, että näistä isojen yhtiöiden indekseistä on tullut hieman kasvupainotteisempia. Eli Amerikassa tämä tekoälyn aiheuttama buumi on saanut aikaan sen, että suurin osa sitä kurssinoususta on näiden isojen yhtiöiden harteilla ja ne on yleensä ollut kalliimpia. Ja nämä isot kasvuyhtiöt ovat kalliimpia ja sitten taas kun niiden paino siinä indeksissä noussut, niin sitten sitä myötä taas niin kuin se koko isojen yhtiöiden indeksinkin toi arvostustaso on noussut niin kuin historiallisen korkeaksi. Ja sitten taas Euroopassa vähän sama, eli täällä on taas toi ASML, joka on hyötynyt myös tästä tekoälyn aiheuttamista boomista, myös sitten taas Novo Nordisk, joka taas hyötynyt näistä laihdutuslääkkeiden niin kuin kysynnän kasvusta ja tästä, niin nyt niillä on kovat kasvuodotukset tämän, ja sen takia niin kuin niiden arvostuskertoimet on suht korkeat, niin se on sitten saanut aikaan sen, että näiden isojen yhtiöiden indeksit on tällaiset vähän niin kuin, niissä tulee enemmän tällaista kasvupainotteisuutta. Ja taas pienyhtiöiden universumit on huomattavasti tasapainoisempia ja ne on pysynyt koko ajan oikeastaan niin kuin huomattavasti hajautetumpina, että siellä ei ole päässyt käymään tällaista keskittymistä samalla tavalla näihin kasvuyhtiöihin kuin taas näissä isojen yhtiöiden indekseissä. Kyllä. Ja sitten ehkä kiinnostaa myös se, että miten tämä niinku taloussuhdanne ja nousseet korkotasot on vaikuttaneet näihin niinku pienyhtiöihin. Onko siinä ollut syytä tähän kehitykseen? Onko ollut vaikutusta liiketoimintaan ja sitä kautta niinku arvostukseen? Joo, että tässä kun inflaatio lähti nousuun ja sitten myötä koronnostojen korotukset, niin sitten pienyhtiöt kärsi huomattavasti enemmän, kun oli oletus, että he kärsivät isoja yhtiöitä enemmän näistä korkojen noususta. Ja sitten se tietysti laski myös niiden niin kuin arvostuskertoimia. Että nyt kun talous on ollut ehkä odotettua vahvempi ja sitten myös niin kuin tulokset odotettua parempia, niin sitten kuitenkin nyt pienyhtiöidenkin kurssit on nyt lähtenyt elpyä ja arvostuskertoimitkin vähän nousuun taas. Että kyllä. Ja sitten ehkä just se, että miettinyt niin kuin, sitten taas tästä, niin kuin, että kun taloussuhde tästä varmasti taas menee eteenpäin, ennustetaan korkojen laskuja ja muuta, niin millaiset niin kuin kasvunäkymät sitten yhtiöillä on niin kuin tähän tuleville vuosille? No sekä Euroopassa että Amerikassa näille pienyhtiöille ennustetaan hyvää kasvua, tuloskasvua seuraavalle parille vuodelle, että Amerikassa se ennuste on noin 10%, Euroopassa niin kuin seuraavalle parille vuodelle per vuosi, Euroopassa vähän vähemmän. Ja se mikä on huomattavaa tietysti, että tässä sekä Euroopassa että Amerikassa näiden pienyhtiöiden niin kuin odotettu tuloskasvu on niin kuin suurempaa kuin näiden isojen yhtiöiden. Ja mikä ehkä hyvä huomioida myös, että näissä pienyhtiöissä tämä tuloskasvu odotetaan tulevan tasaisemmin useammasta yhtiöstä kuin taas näiden varsinkin Amerikassa näiden suurten yhtiöiden, niin kuin jos katsotaan S&P 500 tai indeksi esimerkiksi, niin siitä se tuloskasvuodotus
tulee hyvin suurta osin näistä isoista muutamista isosta yhtiöistä, että tämä pienyhtiöiden puolta odotetaan, että se tulee huomattavasti tasaisemmin se tuloskasvu. Kyllä, nämä Magnificent Seven-yhtiöt nousivat aika isoonkin painoon sitten indeksissä, että se kyllä, vaikutus on suuri. Joo, sekä nykyään sekä niin kuin absoluuttinen paino niille indeksille, mutta myös sitten tämän niin kuin tuloskasvuodotusten suhteen, niin niillä on suuri kontribuutio siihen odotettuun tuloskasvuun näillä Magnificent Seven-yhtiöillä. No, millä se nämä pienyhtiöt sitten olleet niin kuin historiallisesti, että jos tavallaan nyt niin kuin miettii, että haluaisi pienyhtiöihin sijoittaa ja muuta, niin mitä me voidaan oppia historiasta, minkälainen vaikka volatiliteetti niillä on ollut tai keskimääräinen tuotto? Joo, sekä Euroopassa että Amerikassa, niin kuin, jos katsoo vaikka ihmiset 20 vuotta tai 25 vuotta, niin pienyhtiöt on tuottaneet hieman paremmin kuin suuret yhtiöt. Elikkä, no, siitä sitten taas on ollut taas se, että myös niissä hieman volatiliteetti on ollut suurempi, eli sinänsä ollut historiassa hyvä sijoituskohde. Tässä nyt viimeiset muutamat vuodet on ollut tietysti hieman heikompia, mutta jos tämä talouskasvu tästä lähtee, niin yleensä pienyhtiöt on niin kuin hyötynyt nimenomaan tällaisesta nousukaudesta enemmän kuin suuret yhtiöt. Joo, ja varmasti jonkun verran ehkä tuostakin vetää yhteen, niin ehkä hiukan enemmän riskiä niin kuin näihin sisältöyksiin taas niin kuin isompiin yhtiöihin, että se heilunta on suurempaa. Kyllä. Onko nämä sitten kuinka niinku paljon syklisempiä? Että varmaan eroja on, mutta sille ehkä niinku jos koko luokkaa miettii, niin onko siinä syklisyyttä sitten vielä? Joo, vähän on syklisempiä sitten nämä pienyhtiöt kuin taas isot yhtiöt. Kyllä, eli tuo potentiaalin kautta tulee myös vähän suurempaa riskiä. No, entä sitten, niinku, jos miettii, niinku nyt tässä kumminkin nostetaan tätä ideaa ja vaikuttaa houkuttelevalta, mutta entä sitten, niinku, mitä jos asiat ei meekään sitten niinku odotetaan, että talouskuva ja korkotasot eivät kehitykään odotusten mukaan, niin miten tämä idea reagoi, miten herkkä se on näille? No, jos korot lähtee uudestaan nousuun tai tulee muuten vaan laskukausi tai muuta, niin sitten on odotettavaa, että nämä pienyhtiöt tietysti kärsii hieman enemmän kuin suuret yhtiöt. Joo, eli hyvä muistaa siinä, että jos ideaa miettii, niin myöskin se toinen puoli, kolikon toinen kääntöpuoli, eli riskitaso myös tässä. Kyllä. Just näin. Hei, Tero, kiitos oikein paljon haastattelusta, hyvä läpikäynti pienyhtiöteemaan. Kiitos siitä. Kiitos. Ja kiitos sinulle videon katselusta. Ja hei, muista ottaa meidän kanava seurantaa, niin pysyt kärryillä sijoitusmarkkinoista ja erilaisista sijoitusteemoista. Moikka moi!